runs. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Toinen on siinä vieressä talon katoa. Copy, disregard that. Just cancel that. Oudit shot tulee. Se kaveri on... oliks sulla oli UAV? On, mulla on UAV. Mitäs, joo mä laitan. Toinen on tuolla, toinen on siinä. Se menee ehkä maan alta. Pystyy menee. Tää on ylläri. Okei. Sulla ei oo enää uua pelejä. Okei, no on kaikki tuolla. Tää on meidän peli, tää on meidän peli, bro. Tos. Rätkäsin yhä. Kiipesin tähän katolle. Voin nastaa, mä voin olla tässä. Mä pysyn täällä määrin. Kaksi. Älä kuole, älä kuole, please. Target area locked! Clear hot! Phoenix 2-3, visual on the target, strike inbound. Mä voin napsia sen. Älä! Ei voi olla. Mä olin just napsisena sinne.